Ai hyvänen aika. No niin, Doruman. Tämä on Doruman Sabonja, Asamujasa. Mitä? Mitä sun äänelle tapahtuu? Asamujasa. My precious friend Digimon. Caterpillar King. Minun vauvani muuttui aikuiseksi. Eikö siitä muuttui lapsi vasta? Let's fight with our child levels. Aha, niin mä vähän... apua! Ei! Ei. Anteeksi. Entäs tää? Okei, tuli tyypit. Onko tää ok? Kyllä. Selvä homma. Tuli tyyppien taistelu, katsotaan mikä... Jaha, Grolmon, voi ei. Oi ei. Tuota... Hei, minä olen tulessa. Mites sinulla on? Minä aion polttaa sut maahan jo. Oh shit. Terve! Minä tapaan sinut! Voi hyvänen aika, on hiljaa, saakelin Grolmon! Minä tapaan sinut! Levi sulta pää irti! On nyt turpa kiinni! Minä aion Levi! Jotain! Ai niin, mua ei tarvitse tehdä mitään. Joo! Kyllä minä hakkaan tämän joo! Ai saakeli, miksi kaikilla on toi hyökkäys? Mäkin haluan oppia sen. Ehkä te opitte sen, jos te voitatte minut. Minä en voi voittaa sinua, kun sä teet koko ajan tuota. Saakeli. Revin sun kikkelin. Ai joo, ihan sama, anteeksi. Lopeta. Ole hiljaa. Me ei voida me Bloomerama voittaa ketään, koska sun tekniikat on surkeita ja noiden tekniikat on hulluja. Joo. Mutta tää on vähän niinku semmonen ongelma tässä, että jotta me voidaan oppia tuo tekniikka, niin meidän täytyy ensinnäkin voittaa joku, jolla on se tekniikka. Eikös näin ole, näreet? Joo, niinpä se taitaa olla. Elikkä tässä on nyt se ongelma, että kun me ei voiteta näitä ilmaista tekniikkaa. Tää on vähän niinku hakis töihin, että kun sulla ei ole kokemusta, niin sä et pääse tänne töihin, joo. Sun pitää saada töitä, että sä saat kokemusta, kun sinä et joo, ja samat jo turpakin. Sinä et ole tulossa! Tule takaisin sitten, kun sinä oot tankannut itsesi. Hyvänen aika. Bloomeramon. Mitä? Katsaistaanpas. Onko sä oppinut skillejä lisää? Oletko sinä oppinut skillejä? Hetkinen, onko oppinut? Et ookka. Voi hyvänen aika, miksi et sinä opi mitään? No, mistäköhän johtus? Johtusko se tästä mun surkeasta kesyttäjästä? On hiljaa. Haluun tuonne. Mä päästän mut. Et pääse tänne! Mä en uskalla treenata mun Bloomeramonia, kun se kuolee kuitenkin nopeammin. Aika kulkee lujaasti eteenpäin ja sit se kuolee vanhuuteen. No se on semmoista elämää! Ja siis joo! Niin se vaan on, että se joutuu kuolemaan joskus. Tiiäks mitä? No mitä? Mitä verran? Käydään vähän treenaamassa sua. Joo, otetaan nyt se riski, joo. Joo! Joo, turpa kiinni nyt. Opiskellaanko hieman aivotekniikkaa? Mitä sä tarkoitat? Aivotekniikkaa. Aivotekniikka on sellaista, että siinä missä se on? Ai niin, se oli sitä typerää lottoamista. Joo! Tätä mä en osaa tehdä mä en vaan ymmärrä tätä logiikkaa tässä. Okei, se otti ykkösen, ykkönen lähtee, miten? Mä en ymmärrä, että miten tää pitää tehdä, jos tän tekee itse. Voitko kertoa minulle? En! Mä valitsen kolmosen. Joo, se tekee noin. Siis mä en ymmärrä. Miten se voi olla viisautta nostava, jos siinä on pelkästä tuurista kiinni? Älä kysele tyhmiä. Mä en vaan ymmärrä. Pitäisikö sun katsoa netistä? En katso. Minä olen luvannut itselleni, että minä en katso mitään netistä tähän tämän pelin läpiveluuseen, ellei mä oikeesti ja tosi pahasti johonkin jumiin. Mutta muuten mä en katso mitään, en yhtään mitään. Mä en spoilaa itselleen yhtään mitään tästä. Turpa kiinni. Okay.
Okei, okay, se teki tuolla sen liikkeen, joo, joo. Selvä homma, joo. Jos mäkin valitsen ykkösen. Okei, okay, ykkönen. Mitä se tekee? Miks sä meet sinne pommin luokse, hä? Oli hiljaa. Siis mikä vitsi tässä nyt on? Ja tässä on pakko joku olla. Nyt mä en kuule tästä tää okei okay, kunnolla läpi. Oli tää on kakkonen. Minkäs liikkeen se tekee? Älä mene sinne kohti. Et mene sinne pommin luo. Siis mitä helkkaria oikeesti? Joo, mennään normaalisti. En ymmärrä. En voi ymmärtää. Tää ei oo reilu. Joo, ei se oo reilua, kun sä et ymmärrä mistään mitä. Otetaan ykkönen. En voi siis mitä? Mä en vaan tajua. Sotaka hölmö. Sit kun mä tajuan tän, niin mä kyllä ajattelen että todellakin, että olinpa minä tyhmä, kun en tajunnut tätä. Minä ajattelen sitä jo nyt. Hyvänen aika. Mutta veikkaan, et koskaan tajua sitä. Niin minäkin, niin minäkin. Jaa, minä olin siis oikeassa. Turpa kiinni. Miks se menee noin tuolla Digimon, kun se oli... Kun Digimon ottaa sen, niin sehän menee vaan hetkäkään. Se viimoin, joo, minäpä menen tästä. Ja sitten kun minä otan, niin se menee saakeli niin kauan, että se varmasti osuu sinne saakeli. Mitä sä nyt selität? Lakkaa itisemästä ja... Ja vie minut lepäämään. Eikö sä ole kohta nokosille? Ei. Haluatko syödä? Kiitos! Noin. Lähtihän se väsymys pois. Tuollakin. Joo, kyllä. Miks sä tuulasit sen? Siksi. Näytäpäs mulle mitä sä teet. Ensinnäkin täältä valitaan. Valitaan kolmonen, joo. Näin se menee, joo. En ymmärrä. Mitä sä oot koskaan ymmärtänytkään? Yhtään mistään mitään. Joo, niin. Totta. Mene vessaan. Täh? Nyt se onnistu. Se onnistui. Luumeramon, se onnistui. Jaa, mua nukuttaa. Ja mulla on nälkä. No mä syötän sua just koko ajan. Ilta palaa. Kiitos. Nom nom. Sure. Sure. En halua surra. Hyvää yötä, pikkuinen. Minä en ole pikkuinen, mutta joo, hyvää yötä. Uusi päivä. Uudet kujeet ja kakalle. Miksi kaikki haluaa aina mennä aamukakalle? No miksiköhän? Ehkä meitä kaikkia kakattaa aamuisin. Ehkäpä. Nyt kun sulla on melkein 400, niin me nostetaan, joo. Niin mitä? Okei, puolustusta ja aivoja samaan aikaan. Selvä. No niin, nyt refleksit käyttöön. Ei, olin liian hidas! Niin olit, idiotti! Otetaan uusiksi. No niin, nyt refleksit käyttöön. Valmiina! Yes! Elia! Mitä? What the fuck? Mähän onnistuin siinä. Et onnistunut. Mitä vitsiä? Uudestaan. Mitä sä, Bloomerang, miksi sä teit noin? En mä tiedä. Sä veit mun keskittymiskyvyn. Saakeli. No niin, nyt onnistuu. Joo, onnistuu. Mä lupaan sen. Tee se sitten itse, tee itse. Joo, mä näytän, näin se mennään. Saakeli. Ei! Joo, anteeksi. Voi hyvänen aika. Miksi minä pilaan näin
tärkeät kohdat videosta minun ihme parkumisella. Näyttää siltä, että Digimonisi kuoli vanhuuteen. Joo, näin se on. Jotta jatkaa matkaa, niin sun täytyy implantoida uusi digiekki. Tänä vieman voimaa jäljellä. Joo. No niin, nyt valitse potta. Valitsen sinut. Haluatko sinä todella laittaa sen tuonne? Kyllä. Okei, joo, terve minua. Minua itkettää tämä homma nyt. Joo, niin minuakin. Tsempukan voima on tallennettu digimemoriin, joten pitäisikö minun siirtää edellisen Digimonin voimat tähän digiekkiin? Kyllä, tee se. Selvä homma. Valitse digiekki. Me valitsimme viimeksi tämän. Minä sanon, että lähdetään takaperin tänne. Joo, lähdetään. Otetaan tuo. Oletko varma? Kyllä, ihan sama. En tiedä mitä sieltä tulee, mutta otetaan se kuitenkin. Hyvä on. Minä siirrän sinun juttusi tuonne. Okei, selvä homma. Mitä sieltä tulee? Botamon! Valitsen nimi sinun Digimon-partnerillesi. Se on Botamon, eli siinä on mahdollisuus sen muuttua takas Agumoniksi, paitsi mä en aio katsoa, että miten siitä saisi sen, mutta kuitenkin. No, mitähän mä keksisin nimeksi? Nimeän sinut Alluksi. Onko Allu ok? Kyllä. Moi Allu. Mitäs kuuluu? Mä saat vauvas, et osaa vielä puhua. Aloitetaanpas sitten treeningit, juu. Kyllä. Ei itketä Tsempukan menetyksestä. Sellaista se elämä joskus on. Älä sinä ala neuvomaan mua! Anteeksi. Noin. Tarvitsetteko vielä jotain? Eikö oho? Joo. Voisin laittaa tänne ehkä jotain. Joo. Tarvitsetko vielä jotain? Ei, kiitos. Selvä, nähdään. Okei. No, se oli sellainen sitten tämä homma, joo. Kiitos kun katsoit. Hyvästi.